Akbar. Round one. Punaisen Harry's Akbar on syntynyt 12. päivä syyskuuta 1998. Sosikas turnaus pronssia tuli Kaunasissa, Euroopan mestaruus Jerevanissa, Armeniassa, Commonwealth Gamesin vitostila Birminghamissa, GP-turnaus hopealla Helsingissä 2022, alle 22-vuotiaiden Euroopan mestaruus pronssia Italiassa 2021, Tampere-turnaus hopeaa Tampereella, U22-kosten EM-hopeaa Venäjällä 2019, Englannin mestaruus Lontoossa, GP-turnaus hopeaa 2018 ja nuorten EM-hopeaa Anakassa 2016. Punainen kulma, Harry's Akbar!
Check us out. Round two. Sinisen kulmauksen Nikolai Terteryan on syntynyt 19. kesäkuuta 2001 Stradia-turnauksen pronssia Bulgariassa tänä vuonna alle 22-vuotiaiden EM. Kultaan tuli Kroatiassa viime vuonna ja alle 22-vuotiaiden EM vitonen Italiassa 21. Tanskan mestaruus pronssia tuli Wales 22. Kulta hän voitti Tanskan mestaruuskilpailussa 21, kultaa 20 ja kultaa 19. Ja Pohjolan mestaruuden hän iski osuussa 2018. Sininen kulma, Nikolai Terteryan. Sekä saa. Last row. Thank you.
I'm holding you. Hey, my boss. This was the winner by unanimous decision. Blue corner, Denmark, Nikolai Terteryan. Jatketaan edelleen 171 kiloa Espaltissa, 71 kiloa.